No moro. Mä ajattelin laulaa yhden laulun ja kertoa vähän siitä, että miksi tämä laulu on ollut mulle mun elämässä tosi tärkeä laulu ja milloin mä sen kuulin. Ja mennään aika kauas historiaan, vuosituhannen alkuun. Olin silloin reppureissulla tuolla Aasiassa ja olin kiertämässä Annapurna vuorta ympäri ja olin juuri laskeutumassa maailman korkeimmalta solalta, eli Torunlaa-solalta siellä Annapurna vuorelta. Ja se oli semmoinen hirveän merkityksellinen hengellinen kokemus mulle olla siellä korkealla vuorella, että se oli jotain semmoista vähän mystistä, mitä mun on vaikea sanoa kuvalla, mitä mä koen siellä, mutta siellä on jotain semmoista puhdasta ja vilpitöntä Jumalan ylistämistä, joka nousi mulle siitä, että mä näin sen tämän maailman suuruuden ja sen mykistävän vaikutuksen koin sitten sisällä. Se oli semmoista elämän vaihetta mulle, että mulla ei oikeastaan kaikki auki. Mä en tiennyt, että mitä mä tulen tekemään elämässäni ja menenkö joskus naimisiin, perustanko perhettä, mikä mun työ voisi olla, jatkanko opiskelua. Tosi paljon isoja kysymyksiä ja olin aika stressaantunut myös niistä asioista ja huolissani, kun en oikein tiennyt mitä tehdä. Ja se oli semmoinen rukousvaellus mulla. Ajattelin, että mä oikein erityisesti rukoilen sen aikana ja pyydän, että Jumala puhuisi mulle ja sanoisi, mitä mun pitää tehdä yksinkertaisesti. No, mutta Jumala oli jotenkin tosi hiljaa, jos näin voi sanoa. Mä en kokenut minkäänlaista opastusta tai neuvoja, mitä mun pitäisi tehdä, vaan tuntui, että oli jotenkin tosi hiljasta se mun rukous. Se oli tosi vaikea itse asiassa rukoilla myös. Mutta silloin kun mä menin sinne korkeampaan kohtaan ja koin vain jotenkin Jumalan suuruuden sen luomakunnan ja niiden vuorien keskellä ja sen karuuden keskellä, niin se oli itse asiassa semmoista sanatonta Jumalan puhetta, joka puhuu mulle vahvasti. Ja silloin Jumala puhuu vain sitä, että kuinka suuri hän oikeasti on, että hän on luonut koko tämän maailman ja universumin ja että kaikki ne asiat, mitkä mua stressasi, ne kaikki mun valinnat, niin ne on loppujen lopuksi ikuisuutta ajatellen aika pieniä asioita. Vaikka niistä tavallaan on tosi isoja asioita ihmisen elämässä, mutta oikeastaan ne on aika pieniä. Meidän elämä on lyhyt, ohikiitävä hengähdys ja on jotain tosi paljon enemmän ja suurempaa. Ja ajatella, että kaikkivaltias Jumala, joka on luonut kaiken ja hän on mun isä, hän on mun kanssa, niin tavallaan vaikka mä en tietäisi mitä tapahtuu, mitä mä teen, niin mä saan rauhan siitä, että hän on luvannut olla mun kanssa ja hän on mun puolellani. Niin siitä tulee jotenkin mulle tosi semmoinen syvä rauha elämään ja mä oon yrittänyt jotenkin varjella sitä rauhaa siitä lähtien ja että mä en liikaa murehtisi tulevaisuutta ja tavallaan olisi se fokus siinä, että Jumala on suuri ja hän on mun kanssa. Et siitä me saadaan lopulta se rauha, ei siitä, että meillä käy välttämättä kaikki aina hyvin tai että me tiedettäisiin joka ikinen askel, mitä tulee. Et me ollaan sitä tomua tuulessa. Ja tää laulu alkoi soimaan, mulla oli semmoinen kannettava kasettisoitin silloin ainoana viihteenä, että oli ajalta ennen älykännyköitä, ne ei ainakaan toiminut silloin tuolla Aasiassa. Niin tämä laulu alkoi soimaan, löysin sattumalta tämän kasetin ja soittimen. Ja tämä laulu alkoi soimaan ja silloin se muistutti mua, kun mä olin kävelemässä pois sieltä solasta, niin tämä laulu muistutti mua vahvasti tuosta kokemuksesta ja puhutteli mua paljon. Ja siksi mä haluan esittää tämän laulun. En ole mikään muusikko tai muuta, mutta haluan jotenkin vain vahvistaa tätä tarinaa ja muistuttaa sitä, että me ollaan vain tomua tuulessa, mutta meillä on suuri Jumala meidän kanssa koko ajan. Meidän ei tarvitse niin paljon tietää tulevaisuudesta tai murehtia tulevaisuudesta, vaan me voidaan luottaa siihen, että itse kaikkivaltias Isä on meidän kanssamme. Aamen.
the ground though we refuse to sit.